Tämä on Jaakko Vuormaan haastattelun ensimmäinen nauha. Jaakko Vuormaan nimi on tietysti kaikille jatsien ystäville tuttu sekä vanhoilta ajoilta että vielä tältäkin päivältä. Mutta ethän sä Jaakko nyt mikään hirveän vanha mies ole. No ei ainakaan tunnu siltä, kun vielä jaksan vielä vähän niin kuin steppaillakin ja halusin vaan tähän sanoa, että nykyään mä oon sitten se sama Jaakko Furman, niin kuin mä alun perin olin. Kerron vielä siitä, minkä takia se nimi oli Vuormaa, kun päästään tästä vähän eteenpäin. No kerro se saman tien. Kerron saman tien, joo. Niin. Se oli niin, että silloin kun minä voitin sen Suomen steppimestaruuden ravintola Riossa, sen on nimi oli sen jälkeen Veljeshovi ja monet muistaa varmasti sen elokuvateatteri Alohan. Mm-hmm. Alun perin se salia oli eduskuntatalo. Mutta siellä mä 13-vuotiaana vuonna 1938 voitin Suomen steppimestaruuden ja olin semmoinen pikkupoika tosiaan, että ihan kosteavia korvien takaa ja olinpa tietysti kamalan leuhki ja ylpeä, että sain sen ensimmäisen palkinnon siinä. Oliko se jotenkin kytkennässä jatsin harrastukseen jo silloin vai no kyllä oliko tanssi niin, ennen jatsia? Kyllä mä jo kuuntelin tuommoisena 10-vuotiaana jatsia jotain vanhoja, mitkä nyt tänä päivänä ovat vanhoja levyjä, mutta silloinhan ne oli suht uusia ja niitä oli aika vaikea saada 30-luvun loppupuolella, mutta oli niitä sentään Louis Armstrong ja Benny Goodman jo silloin, joo, niin kuin jokainen jatsystävä tietää. Että kyllä se innostus tuli siitä ja sitten kun nämä filmit, jossa Vereda Steyr oli ja Shirley Temple, se pikkutytti ja Bill Robinson, Bojangles, niin. Sehän jokainen tietää, se on tämä Sammy Davis Juniorin kappalekin, ja. Josta se laulaa sen, ja. Tästä Bill Robinsonista nimenomaan. Ja se steppasi just siihen tyyliin, jonka minä olen sen jälkeen ottanut itselleni, se ei ole pitänyt sitä niin kuin semmoisena minun steppityylinä. Tämähän oli tavallaan kyllä jatsia tämäkin, siis hän steppasi sen jatsin tahdissa ja minäkin muistaakseni steppasin sellaisen kappaleen, jolla mä sen Suomen mestaruuden voitin, jonka nimi oli Sweet Sue, Just You. Mikä bändi sen? Se oli Erkki Ahon bändi silloin. Erkki Ahon bändi soitti ja muistan niin hyvin, kun Ossi Aalto oli siellä rummussa ja sehän sitten jatkoi sitä bändiä, mutta että silloin se oli näin ja silloin mun nimi oli Jaakko Furman. Mutta sitten mä pääsin filmeihin, kun kuulin tämmöisestä ihmelapsesta, ne sanotaan, joka osasi steppata jo noin nuorena, silloin mä joudun tällaiseen SF-filmiteollisuuden filmikouluun. Toivo Särkkä siitä poimi minut siihen, sanoi, että tämä poika sinne. Ja sitten mä sain aika paljon filmiosia ja steppasin niissäkin välillä. Ja mun nimi oli vielä Furman, sitten SF-parati, joka nyt oli semmoinen, sanotaan Jori Malmsteenin musiikkia Foxi-tyyli aika paljon. Pot, good sign, lalala. Tollaista ei mitään jatsia tietenkään ollut. Mm. Mutta olinpa tietysti iloinen. Ja sitten kun tämä filmi oli mennyt, niin tämä maisteri Särkkä, johtaja, SFN johtaja, niin hän sanoi näin, että toi F-kirjan on niin vaikea noin suomalaisille, varsinkin tuolla maaseudulla. Ja kun silloinhan sadat tuhannet ihmiset kävi katsomassa filmiä. Ei se ole niin kuin tänä päivänä, katsotaan niin paljon TV-täkin. Mutta silloin ei ollut TV, se oli vain filmiä. Niin hän sanoi, että otetaan siihen FNV, kun ne kuitenkin sanoo Vurman, eikä Furman, vaan Vurman. Niin otetaanpas Vurman ja siitä Vuorma on hyvä. Jaakko Vuorma on hyvä nimi ja otapas se nimi, pannaan sitten seuraaviin filmiin aina se nimi sulle ja pidä se sitten semmoisena taiteilijanimenä. Niin, ja siitä tämä tuli sitten vähitellen, kun mä olin stepannut ja esiintynyt ja hankkinut rummut ja pääsin vielä vuonna 1939, pääsin ensimmäisen kerran jammaamaan Börje Sundgrenin kanssa. Joo. Just tähän ravintolan Rio, missä Ossi Aalto soitti. Niin me kysyttiin sitten Böken kanssa, se oli nyt mua puoli metriä pitempi, kun mä oon tämmöinen lyhyt kundi, niin se kysytään Börje Sundgren sitten Ossilta, että pääseekö toi Jaakko vähän kolistelemaan noita rumpuja, että mä soitan pianoa. Ja muistan hyvin, kun mä pausilla sinne, niin mä tosiaan kolistelin, mä melkein soitin koko ajan soolo sillä aikaa, kun hän soitti pianoa, että mä en sitä paljon säästänyt. Me oltiin vaan me kaksi siinä. Siitä se alkoi se koko jats-homma. Ja jokainen, joka tietää jatsis, tietää, että Börje Sundgren oli melkein Nero. Oli kyllä, joo. Niin. Joo, mä tunsin. Näin on. Se oli fantastinen jazzmuusikko. Kyllä. Sekä tenoristina että pianistina. Suomen Lester Young. Että sovittajana. Ehdottomasti. Joo, fantastinen kaveri, kerta kaikkiaan. Et siitä se niinku lähti ja tämä nimi ja se jazz. Mä aloitin, voi sanoa, 36-37
ja se steppimestari oli 38 ja 39 ensimmäisenä. Mulla ei ollut vielä rumpuja, mutta sitten mä sain vuonna 40 ensimmäisen virvelirummun ja siihen palikat ja otin sänkyä ja nukuin sen virvelirumpunin kanssa koko yö, pidin kiinni niin kuin jostain pikku vauvasta. No kuule, kuka oli sinun suuri idoli? No se oli ihan siitä lähtien kyllä 30-luvun loppupuolelta Gene Krupa ehdottomasti. Mä nimittäin opiskelin sitten tuolla nykyisessä Sibelius Akatemiassa, niin mulla oli kaksi koulua. Yksi oli Vasiljevskin venäläinen rumpukoulu ja toinen oli just tämä Gene Krupa. Ja mun opettaja oli kaupungin orkesterin Gunnar Koskinen, sitä Antti Koskisen isä, että hän oli mun opettajana siellä, että hän tuntenut sillä lailla Krupaa, mutta kun hän katsoi, niin tietysti muusikko aina näkee. Että mä harjoittelin ne molemmat ja kyllä mulla oli usein kramppi, varsinkin tässä vasemmassa kädessä. Se ei ollut mikään helppo homma. Ja se oli niin vaativa, mutta mä olin tietysti onnellinen nyt, että mä pystyn vielä tänä päivänä rennosti soittamaan kevyesti. Voisitko mainita jonkun semmoisen, soitetaan pieni pätkä jotain Krupan juttua, joka on jäänyt sulle erityisesti sieltä. Ihan sieltä lapsuudesta. No se ensimmäinen on se Drumming Boy, koska ajatellaan poikaa, kun mäkin olin semmoinen poika, niin tietysti se Drumming Boy on yksi semmoinen, jonka mä mielellään kuuntelisin vaikka tässä yhteydessä. Joo, sopii. Otetaan siitä osa. Hyvä, kiitos, se on kiva juttu. No sellainen oli Gene Krupan Drumming Boy ja yksi Drumming Boy sitten syntyi tätä kautta Suomeen. Mä olisin kuitenkin mennyt erääseen asiaan, jota on aika vähän käsitelty. Se kyllä tiedetään, mutta siitä ei paljon puhuta. Suomalaisen jatsin alkuvaiheet ovat aika pitkälle juutalaisten ja ruotsinkielisten käsissä olleet. Joo. Tämä kehitys. Voisit sä antaa jonkun selityksen, mistä tämä johtuu? Tämmöinen etninen, tai miksi sitä voisi sanoa, etninen kysymys. No ensinnäkin sen mä tiedän, kun mä soitin 40-luvulla mun orkesterini kanssa Etelä-Pohjanmaalla ja käytiin kaikki nämä Närpes, Oravais, Maalaks, tietysti Uus-Kaaleby, Vanha-Kaaleby ja tuo Vaasa ja Pietarsaari ja niin edespäin. Silloin se oli kyllä, sanoisin jopa 80% ruotsinkielistä seutua siellä. Kävitte te Kauhavallakin, mä olin kuulemassa. Oletko jo sen ikäinen? Hyvä. No joka tapauksessa näin on, että me kierrettiin siellä ja siellä oli aika hyviä jazzmuusikoita. Minä jopa sain sieltä erinomaisen muusikon Per Erik Förersin, joka soitti todella hyvin, hänhän oli sieltä päin. Joo. Ja niillä oli siellä niin kuin jotenkin pidemmällä tämä, niillä oli jo jatskerhoja, jatspaikkoja, sellaisia, missä jammatti ja kaikki, että kyllä tosiaan, olisiko se sitten, että sen enemmän mitä lännessä oltiin, niin sitä lähempänä jatsia, koska Ruotsissa on soitettu jo loistavaa jatsmusiikki 30-luvullakin, jolloin Suomessa ei vielä ollut oikein sillä lailla jatsi. Sinne rannikolle kuului Ruotsin radiot. No se voi olla, että tämmöiset asiat vaikutti. Ja mitä siihen tulee, että puhutaan juutalaisista, niin jossa tässä nyt sitten voi mainita esimerkiksi Herbert Katzin, joka nyt on kansainvälisesti huippukitaristi, niin minusta tuntuu vähän, että se on semmoinen vähän niin kuin temperamenttikysymys myöskin, että kun niin paljon jatsmuusikoita esimerkiksi Amerikassa oli juutalaisia, tietenkin mustia oli kaikista eniten, mutta että kuitenkin hyvin paljon esimerkiksi Benny Goodman, Woody Herman, Artie Shawn on kaikki juutalaisia, hyvin paljon, Ziggy Elman, niitä löytyy vaikka kuinka paljon. Joo. Niin olisikohan siinä sitten se, että näillä on vähän enemmän sitä voimakkaampaa svengiä siinä rytmissä, että se on niin kuin, jokaisessa kansassa on aina jotain sellaista, semmoista, joka poikkeaa toisista kansasta, joilla on sitten jotain muuta tietysti. Se on aika jännä, että kuitenkin niin kun esimerkiksi Israelin Eurovisio-biisit, niin ne on melkein aina mollissa. Joo. Et se on kuitenkin molli. Mutta se on taas, siihen löytyy taas ihan toinen selitys, ja se johtuu taas siitä semmoisesta melankoolisesta fiilingistä, että siinä on tullut hyvin paljon, aikaisemmin ei puhuta, nythän se on ollut pikkusen vaikeampaa juutalaisten muuttaa Neuvostoliitosta, mutta suurin osa niistä, jotka on tullut sinne Israelin, on kyllä niin kuin näistä Itä-Blokin maista. Niin. Että ne on enemmän idästä, jossa sitten tämä molli sopii jotenkin niiden ajatuksiin ja tunnelmaan, niiden tunnelmiin ja sillä lailla. Mutta oletko samaa mieltä, että tämä ruotsinkielinen juutalaisväestö oli niin kuin selvästi niin kuin muita edellä tuolloin 40-luvun
taitteessa. Jos otetaan huomioon, siis, että on kysymys vähemmistöryhmästä, niin suhteellisesti niin sanoisin, että oli aika hyviä kavereita. Siinä oli ne Manuelin veljekset, se soitti omalla tyylillä. Se oli nyt sellaista jatsia, mutta ei ihan sitä, mistä me nyt tykättiin esimerkiksi Häkä Katsin kanssa, mutta oli siinä jotain sellaista. Ja sitten oli myöskin tuota noin yleensä nämä, niin kuin sanoit, näitä ruotsinkielisiä. Minä en tiedä, mistä se, mä oikein pysty selittämään sitä, mutta olisikohan se siinä, että niin kuin mä just sanoin tuossa, että jos ne oli vähän enemmän, varsinkin silloin, länsimaisia ajattelutavalta ja tyyliltään. Koska jatsihan tulee sieltä päin eikä idästä päin. Et sitä ei voi oikein verrata. Ja täytyy myöntää kyllä, että juutalaiset lännessä, esimerkiksi Harry Roy, jos on varmasti kuullut, oli juutalainen Englannissa, ja niitä oli muitakin. Että niitä oli ollut tuolta, ne ei vaan Amerikassa, että aika paljon. Ja sitten sekin on tietysti jonkunlainen selitys, että yleensä juutalaiset muusikothan ovat hyviä muusikoita. Mm-hmm. Jos ajatellaan nyt yleensä klassista musiikkia, niin kyllähän niitä löytyy näitä vaikka kuinka paljon. Totta. Joskus aikanaan, kun me juteltiin muiden asioiden yhteydessä, niin sä mainitsit tämän JAM-lehden ja tuo Erik Lindström sanoi, että hänellä on JAM-lehden osakkeita, että jos joskus perustetaan museo, niin hän mielellään lahjoittaa ne sinne. Mutta mä sitten sanoin, että mä puhun Jaakon kanssa tästä perustamisesta ja muista asioista, että eikä hän niitä oikeastaan muistanutkaan, että nyt sä voisit kertoa tästä Suomen toisesta Jats-lehdestä. Niin, tämähän oli aika uhkarohkea, että kun oli ruotsinkielinen. Mä kävin juutalaisen koulun, joka silloin oli ruotsinkielinen. Nythän se on kyllä suomenkielinen. Nyt kun meidän lapset ja lastenlapset, niin nyt se on suomenkielinen, tai ollut hyvin kauankin. Mutta silloin se oli, pääkieli oli ruotsi, ja sen jälkeen jatkoin vielä Svenska Realyseumissa, että tämä ruotsin kieli oli siinä. Siinä. Ja sä kysyit vielä siitä, että tästä JAM-lehdestä. Niin, JAM-lehdestä. Niin, nimenomaan just sitä mä halusin sanoa, että koska se oli ruotsinkielinen, ja koska mä en hallinnut sillä lailla suomen kielen, se kielioppi oli tietysti, se on aivan eri asia, kun käy suomalaiset kouluun, niin sehän, mutta ajattelin, kun mä olin niin innostunut ja kerta kaikkiaan jatsi oli niin sydämessä, syvällä siellä sydämessä, niin mun täytyy vielä tehdä kaikki sen jatsin puolesta. Ja sitten päätin kerta kaikkiaan, että mä yritän saada tämmöisen lehden. Ja se alkoi sillä lailla, että se nimi oli Swing. Mä muistan vielä, siinä oli Alice Babs Nilsson ne kuva, kun se istui rumpujen takana. Ja se oli sitten monistettu, ei silloin ollut mitään semmoisia kopiokoneita, ne monistettiin. Ja sitten niitä kai tuli jokunen numero, pari kolme, Swing, ja sitten se muuttui Jamiksi. Ja tämä Jam sitten, niin, joka merkitsi, tietysti Jam Session, niin se painettiin semmoisessa paikassa kuin Handelstryckeria. Mä luulen, että se oli ruotsikielinen nimi sillä, ja se oli kiva juttu siinä mielessä, että Handelstryckeria painoi siihen aikaan myöskin semmoisen natsilehden, för frihet och rätt, jossa mua haukuttiin kamalasti, että plattfuda juden forma spela jatso och försöka skaffa sig andra namn som vuormaa. Tällä lailla siinä luki siinä ruotsinkielellä, että se yrittää vaan keksiä, että ei se ole oikein forma, vaan se on kamala semmoinen lättäjalkainen juutalainen, joka luulee, että se osaa stepata. Ja samassa kirjapainossa painettiin nämä mole. Aina kun mä soitin sinne sitten sille faktorille ja kysyin, että miten on nyt. Ei, tänään ei saa tulla. Se on täällä nyt tämä Frihet Rettin toimittaja. Nyt se on parempi. Hän on niin vihainen, hän on niin natsi ja antisemiitti. Tämä mulle muistui mieleen. Mutta joka tapauksessa tämä lehti meni sillä lailla, että sanotaan, että just saatiin se menemään taloudellisesti läpi. Ja mulla oli sitten tämä siinä Börje Sundgren oli ja Eki Lindström ja yksi semmoinen Forström ja ketkä siinä. Kaikki kirjoitti ilmaiseksi kyllä. Niin. Että kun ne tiesi, että ei tämä nyt mikään bisnes, oli enemmän semmoista, jonka mä sanoisin, idealismia sen tapasta.
Että me niin kuin nyt nuoret yleensä, ne aina, nykyään nuoret tietysti, kun pitää saada videot ja autot ja kaikki ajattelevat eri tavalla, mutta me ei kyllä sillä, me oltiin tosiaan, että me ei sitä, niin kuin sitä aineellista puolta niin tärkeänä. Mitä materiaalia siinä oli, sen suomalaisesta jatsista vai kansainvälisestä? No se oli niin, että mun täytyy siihen ottaa myöskin vähän filmeistä, jossa oli jatsia, niin kuin Glenn Millerin tai Tommy Dorsey, niin tämähän oli semmoisia filmiä 40-luvulla, jossa nyt oli sitten näitä hyviä jatsorkesterita. Niin sillä lailla mä sain näistä filmiyhtiöistä vähän ilmoituksia, että jotenkin saisin menemään läpi jollakin lailla. Mutta kyllä mun täytyy sanoa, että jotenkin näin perästäpäin takautuvasti on aika ylpeä, että mä yleensä sain aikaiseksi tämmöisen lehden, että joka sitten levisi ympäri Suomea. Ja kyllä niitä suomalaisiakin luki sen varmasti. Onko sulla yhtään kappaletta jäljellä? No kuule, ne sillä lailla, että Pekka Gronov sai ne minulta lopun. Mä ajattelin, että hän hoitaa ne. Hän väittää, että niitä olisi, siis, että niistä olisi tehty kopioita ja että pitäisi olla jossain Brysselin joku jatsimuseos näitä. Ja Pekka Gronov tietää. Mä luulen, että ne on jossain täälläkin. Mä en tiedä, missä ne on, mutta jossain semmoisessa paikassa, jossa ne säilytetään. Täytyypä soittaa Pekalle. Joo, kysypä Pekalle. Kyllä se, hän tietää tämän asian, Pekka. Tämä on Jaakko Vuormaan toinen nauha. Ja jatkamme juttua tuosta JAM-lehdestä. Joo. Kuinka monta kertaa vuodessa se ilmestyi ja minkä kokoinen se oli? No se oli, kuinka mä nyt sanoisin, piti olla kerran kuussa. Mutta joskus noin esimerkiksi kesällä, kun oli hiljaisempaa, niin sitten oli niin, että oli sanotaan heinä ja elokuun, niin oli niin kuin kaksoisnumero. Että se tuli kerran, mutta se niin kuin käsitteli sitä, että siinä ei aina tarpeeksi materiaalia niin löytänyt tästä syystä. Mutta sanoisin, että siinä ainakin yksi 9 numeroa vuodessa kyllä tuli. Minkäs kokoinen se oli? No se oli kyllä semmoinen ihan normaali kokoinen kuin joku apulehti. Joo. Esimerkiksi. Joo. Mä nyt haluan mainostaa, mutta mä vaan tarkoitan noin suurin piirtein sen kokoinen. Että sanotaan nyt joku 25 senttiä kertaa 30 senttiä. Ja sivumäärä per numero. Sivumäärä oli, joskus oli aika paljonkin sivuja, joskus oli ihan tuommoista 25 sivua, ja joskus oli vähän ohuempi, parikymmentä sivua, mutta kyllä siinä semmoista luettavaa oli niille, jotka nyt halusi tietää jats-uutisia ja tällä lailla, että ainahan sitä siinkin aikaa riitti aina. Ja tunsitko Cecil Backmansonin? Joo, tunsin. Siinä oli Rytmipojat. Joo, kyllä mä muistan Cecil Backmansonin. Ja hän perusti myöskin Rytmilehden. Joo, se on totta. Se mä muistan. Eikö sekin ollut joskus 40-luvulla? Ei. Vai oliko se jo 30-luvulla? Ai se oli 30-luvulla. Se on 30-luvulla, joo. Se on 34. Joo, välissä, puolivälissä. Maailman vanhimpia, toimivia jatslehtiä. Eikö silloin ollut orkestersuunnalle Ruotsissa? Olikaan jo. Nikolaus. Mutta eräs maailman vanhimpia. Niin, oli ihmeellinen mies. Se oli Suomen Paul Whiteman, sanoisin. Niin, jotenkin tyylitä. Sillä oli semmoinen iso bändi ja semmoinen gentleman. Ja aina hyvin puettu. Hienostunut ballroom. Just tämmöistä vähän. Se ei ollut sillä lailla jatsia, mutta se on kuitenkin vähän jatsahtavaa foksia. Mä ajattelin kysyä, että jos sä tunsit hänet, niin oliko teillä koskaan mitään puhetta, kun tehän olitte rivaaleja? Ei ollut, koska hänen tyylinsä on niin erilainen ja mä olin semmoinen... Tarkoitan tällä lehtialueella. Ai lehtialue? Ei, kun se oli ihan suomenkielinen. Sehän oli suomenkielinen ja mulla on ruotsikielinen, sillä mitään merkitystä. Ei ollut mitään kilpailua. Ja jos mä muistan oikein, niin se oli välillä poissa tää lehti 40. Olihan se kaikki. Niin musta vähän tuntuu. Ja se Rytmilehtihän on ollut sillä lailla, että välillä on ollut poissa, taas tullut ja näin. Mutta me oltiin ihan hyviä ystäviä Backmansonin kanssa ja sehän piti mut ihan tommosena pikkupoikana. Sehän oli aika paljon mua vanhempi. Sehän jo 30-luvulla oli iso orkesteri, niin jolloin mä vielä melkein olin siellä pikkusängyssä kotona. No minkälainen se JAM-lehti oli sitten noin luonteeltaan, kirjoitustavaltaan ja oliko se niinku tämmönen avant-garde etujoukoissa taisteleva underground? Ei siellä ollut underground, mutta pikkusen avant-garde ja sitten kun tämmöiset nuoret kaverit siinä oli mukana ja kirjoitteli noin, niin tietysti varsinkin siihen aikaan, jolloin oltiin aika nirsuja, mitä jatsiin tulee ja vanhemmat ihmiset, jotka oli, mitkä me nyt ollaan tänä päivänä, sä oot mua vähän nuorempi, mutta joka tapauksessa sanotaan ihan 50-vuotiaita, nehän silloin tuntui niin kuin ne olisi ihan jo loppu kokonaan, niin nämä oli siihen aikaan, niin ne oli aika paljon jatsia vastaan.
että me saatiin taistella huomattavasti enemmän kuin nyt ei voi verratakaan tänä päivänä. Jatsi on hyväksytty jopa Sibelius Akatemiassa. Niin täytyy sanoa, että siinä mielessä siinä lehdessä sitten tuotiin esille ja välillä oltiin vähän ilkeitäkin ja moitittiin ja haukut ja sanoi, että ette ymmärrä mitään. Niin artikkelissa siis, että te vanhemmat ette ymmärrä mitään, että kuinka jatsi on ihanaa musiikkia, että te vaan kuuntelette jotain tuommoisia klassisia kappaleita, jossa soitetaan tarkalleen nuotien mukaan, kun jatsia taas saa improvisoida ja saa ad libitum sydämestä soittaa niin kuin itse haluaa, että se on niin arvokasta. No, se on muuttunut, että en mä nyt ajattele, että nytkin menee usein sinfoniakonsertteihin ja tykkää siitä kovasti, mutta se on tällainen asia, joka sopii nuorille ja tulee aina olemaan ja se kuuluu olla vähän, että saa olla vähän rebelli. Kerropa ensimmäisestä orkesteristasi. Ensimmäinen orkesteri, hetkinen, kun mä muistan, mulla oli, juu odotas pikkusen, kun mä mietin, mitä mulla oli semmoinen jamiporukka, juu, siinä oli kyllä Häkä Katso, joka on ollut mun ystäväni ihan pikkupojasta asti, ja siinä oli Eki mukana, ja se soitti vibraakaan, ja välillä pianoa, ja Ulle Lindström on yksi niitä ensimmäisiä, ja sanoinko mä mun veljeni Saku, joka soittaa trumpettia, ei nyt enää soita, mutta soitti, jos soitti muistat, joo. Ja sitten oli, no tää oli tämmönen pikku porukka, semmoinen kvintetti oikeastaan, se oli kai ihan ensimmäinen. Ja siinä nyt oikeastaan jammattiin niitä ikivihreitä, jotka oli silloin jo vihreitä ja ovat vielä tänäänkin vihreitä. Mites nämä sun lakkalevyt tai tämmöiset testilevyt, joo, joita ei sitten koskaan julkaistu, mutta jotka on päässyt tähän suomalaisen jatsin historiasarjaan levylle. Miten nämä niin kuin lähtivät liikkeelle? No siinä oli tällainen rytmistudio tuolla Töölössä, jossa alettiin tehdä suomalaisia leviä. Mä luulen, että se oli ensimmäinen 40-luvun. Mä en ole varma, mutta mä oon kuullut näin, että ennen niitä tehtiin Englannissa kai, tai matriisi lähetettiin, tai miten se nyt oli, tekniikkaa, mutta mä oon kuullut näin, että Suomessa ei valmistettu äänilevyä 30-luvulla. En ole ihan varma, mutta 40-luvulla ainakin yritettiin sitten oma studio ja kaikki. Siinä myöskin oltiin sitten harjoittelemassa, ja siinä otettiin sitten levylle, mutta se oli semmoista materiaalia, joka ei kestänyt paljon mitään, ja valitettavasti siinä sitten se neulakin oli niin kova, että se ei oikein onnistunut. Siis sitä mä emme sano, etteikö se olisi onnistunut aika hyvin se musiikki ja se orkesterin esitys, mutta teknisesti se kyllä meni vähän niin kuin sanotaan päin prinkkalaan. Mutta kuitenkin se on onneksi säilynyt ja sitä on sen takia pistetty tähän longplay-leviä Suomen jatsin historiaan liittyväksi. Siinä on sitten ensinnäkin pikkubändi, joka on jossa soittaa sitten, niin sullahan on se levy siinä, että voit lukea siinä, ketkä siinä soittaa. Joo. All of Me se kappale oli. Joo, sen mä siitä mä soitin pätkän Erkin. Ai sä soitit Lindströmin jutussa sen takia, että hän soitti siinä hanuria ja... Joo, soitti hanuria. Pieni pätkä jotain biisiä, missä hän soitti bassoa ja pianoa ja vibraa. Kyllä, ja Ulle Lindström oli. Ja sitten siinä oli tämä Boris Kuhn, tämä tosi hyvä viulis. Ja sen kuulee, vaikka se on huono, siis teknisesti se levy, niin kuulee kuinka hyvä viulista se oli. Erik kertoi siitä. Joo, se oli tosi hyvä. Joo, se oli erikoinen tarina muuten. Me voitaisiin ottaa nyt tämä... Tämä toinen, tämä My Blue Heaven, jossa on Sulo Kiiski ja Yrjö Luukkonen soittaa trumpettia. Hän elää vielä, soittanut haitaria. Soittaa haitaria, että yleisö, joka, tai hyvät kuuntelijat, niin te olette kuulleet Yrjö Luukkosta varmasti enemmän kuin monta muuta hanuristia, nimittäin hän on säästänyt näitä Sulasolin yhteislaulutilaisuuksia Soutustadionilta vuosikaupalla, mutta hän soittaa tällä levyllä trumpettia. Joo, ja Toivo Lehtelä, se on sen Lehtelä-trion niiden tyttöjen isä, joka oli usein televisiossa aikoinaan. Siinä hän soitti silloin aikanaan selloa, mutta tässä hän soittaa pasunaa. Tässä, joo.
Sitten on Olli Borg, joka hiljattain... No kyllä siitä oli, on jo aika monta vuotta. On siitä monta vuotta, joo, mutta Jaakob Borgin ja Kim Borgin veli. Veli, joo. Kyllä. Sitten Mauri Mustonen. Joo, hän on valitettavasti on myöskin poissa. Joo. Ja sitten Leo Kähkönen. No se hän oli hyvä muusikko. Ei aina enää jaksaa paljon, hän on ollut vähän huonossa kunnossa. Ja sitten Nisse Westerholm on pianossa. Erik soittaa bassoa ja itse Jaakko rumpuja. Soitetaanpas tämä tähän väliin. No se on. Ja suokaa anteeksi nämä krahinat. Ja koittakaa kuvitella levy tehtynä tämän päivän tekniikalla. Niin, kiitos. Joo. No niin, sehän kaikista krahinoista huolimatta kuulosti ihan mainiolta. Sä olit ihan niitä ensimmäisiä, jotka lähti organisoimaan jatskiertueita. Jatskiertueita ja orkesterikilpailuja. Joo, mutta puhutaan niistä jatskiertueista, niin... Kerropa vähän, miten semmoinen siihen aikaan niin kun lähti oikein liikkeelle, ja miten sä sait nämä esimerkiksi Kauhavan työväentalon suostumaan siihen, että sä sait sen vuokratuksi? Niin, se oli sillä lailla, jos mä muistan oikein näin, niin sodan jälkeen heti niin katsottiin, että se oli jollakin lailla synti, alkaa heti tanssia, kun niin monet oli kaatunut, ja isänmaan puolesta olleet siellä rintamilla ja niin edespäin, niin että ei se sovi oikein sitten Suomen kansalle, että heti lähdetään tanssia jatsia tai foksia tai polkkaa ja jenkkaa, että ei saada nyt olla liian iloisia vielä, että katsotaan nyt tässä joku vuosi eteenpäin. Ja silloin järjestettiin tämmöiset juhlat, mä en tiedä sitten kertoiko sekin niistä, mutta joka tapauksessa niin siinä oli sitten tunti sai sitten joo, niin kuin tanssia. Siitä oli puhe. No silloin oli tällainen ohjelma ja se piti olla vähän semmoista enemmän kulttuuria, no eihän jatsia nyt pidetty niin kulttuurina, mutta me nyt vaan keksittiin jotain siihen aina, jos on vähän jatsattavaa ja vähän muuta, että se meni sillä lailla aika kivasti kotiin. Ja hyvin usein mä sitten esitin semmoisen pikku steppinumero siihen mukaan, koska sehän oli kuitenkin tanssia. Että tällä lailla me saatiin niin kuin läpi tämmöisen kiertuehomman ja se veti yleisöä kovasti. Kyllä musta tuntui, että ainakin ne nuoret, jotka tuli, niin ne kyllä odotti vaan sitä että pääsivät tuntia tanssimaan. Joo, kyllä. Joo, näin. Kerros noin teknisesti, että kun bändi oli koossa, Niin kehen sä otit yhteyttä? Silloinhan ei ollut mitään tämmöisiä managerijärjestelmiä. Kuinka sä pääsit esimerkiksi niin kun järjestämään tämmöisen monen viikon kiertueen? No kyllä meillä oli aina kontaktia. Esimerkiksi tämä Roger Lindberg, joka nyt on aika vanha mies, mutta se oli jo siihen aikaan hyvin aktiivinen. Ja hän oli myötämielinen siis jatsiin nähden aina. Kumma kyllä, mutta hän oli joka tapauksessa ja hänellä oli hirveän hyvät kontakti sinne sun tänne, kun oli tämä Fatserin musiikkikauppa. Ja senhän nyt ymmärtää sitten, jos kerran esimerkiksi myytiin paljon musiikkikauppoihin muualle Suomeen, niin sillä lailla niin sai kontaktia näihin musiikkikauppoihin. Ja se oli lähinnä niiden kautta sitten, kun tämä järjestyi. Ja liput myytiin melkein aina näissä musiikkikaupoissa. Ja tällä lailla me saatiin. Ja sitten jos oli semmoinen paikka, jossa sitten ei ollut musiikkikauppaa, niin nehän silloin tuli ostaa kuitenkin instrumentti, josta vähän kauempaa juuri siihen paikkaan. Niin tällä lailla sitten ne järjesti sitten taas eteenpäin, että me saatiin. Se oli kyllä vähän semmoinen monimutkainen homma, mutta jotenkin ne janosivat sitä tuolla pääasiallisesti kyllä tuolla Etelä-Pohjanmaalla. Se täytyy sanoa, pääasiallisesti siellä ne niin kuin odotti oikein, että nyt tulee oikein hyvä jamiporukka ja jatsia saa kuulla. Ja ne oli oikein jonossa ja aina oli loppuun myyty. Kyllä mä muistan sen kun te siellä sitä vuosilukua en saa päähän, mutta te olitte Kauhavalla silloin ja mä olin nuori kloppi, joka oli just aloittanut nämä nimenomaan jatsinsoitot. Ja se oli kyllä todella huikeeta kuultavaa. Muistatko, oliko siinä samoja kavereita siinä teidän bändissä, mitä oli tuossa äskeisellä levyllä, vai minkälaisella kokoonpanolla? Muistatko mikä vuosi se oli, niin silloin sanotaan nyt, että jos se on ollut 47. Olisikohan se ollut sitten joku tämmöinen esimerkiksi B-porukka, kutsutaan Big Band joo, B-porukka. Joo, siis kolme fonia ja trompetti ja sitten kolme komppia. Mä muistan niin, että siinä olisi ollut semmoinen Börje Haglund, joka soitti hyvin nätisti, varsinkin tällaista niin kuin blues-tyyliä, Stardust ja tommosia. Se soitti oikein hyvin. Ja sitten oli yksi semmoinen Sami Skurnik, oli myöskin bassossa. Mä en ollut varma, oliko se silloin, mutta musta tuntuu. Joka tapauksessa nämä kaverit soitti B-kokoonpanossa ja sitten oli Justa Olli Borg, Mauri Mustonen ja sitten oli Börje Sundgren hyvin paljon kanssa.
Ja sitten oli Pärre Föras myöskin, mutta Pärre Föras lopetti vähän aikaisemmin sitten kuitenkin. Mutta joka tapauksessa trumpetissa oli sitten Kiiski tai Luukko, ne jompi kumpi näistä. Mutta meillä oli aika hyvät sovitukset siinä, että aika kiva semmoinenkin porukka. Kuka teille sovitti? Börje vai? Börje sovitti, suurin osa kappaleista sovitti kyllä Börje Sundgren. Hän osasi kyllä sen konstin. Siihen aikaan sai myöskin Suomesta painettuja B-kokoonpanon sovituksia. Mutta ne oli enemmän sitten, kun oli ihan tanssilta sitten jo, että tosiaan soitettiin koko illan tanssimusta. Mm. Esimerkiksi Balderilla, Bottalla, Valkoisessa salissa, mitä näet nyt kaikki paikat, Työväentalokin joskus, mutta enemmän justiin tämä keskustassa Balderi ja Botta oli ne kai, missä nyt eniten soit. Ja mä muistan niin hyvin aina, kun tämä bändi sitten soitti, niin siellä oli ainakin neljäsosa näistä nuorista, ne seisoi aina bändin edessä ja vaan kuuntelivat. Et jopa silloin niin haluttiin ja kuunnella. Siis kooruksia, soitti improvisoitua omia sooloja siinä, niin ne kuunteli sitä mielellään. Oliko teillä paljon koulukeikkoja? Oli siis aika paljon. Niin sanotuissa konventeissa. Joo, oli aika paljon koulukeikkoja, mutta ne yleensä niille ei ollut niin varaa ja niin kuin ei koskaan ollut, eikä varmasti ole, eikä tule olemaan niin, että ne voisi ihan maksaa isolle bändille. Että, niin soitettiin yleensä kvartetti, kvintetti sillä lailla. Koska kyllä mekin nyt haluttiin sen jotain maksua siitä hommasta. Että me enää sitten olleet niin kovin idealistia 40-luvun sanotaan 7-8. Niin monet kaverit ovat kertoneet, että se oli niinku työllisyyden kannalta ihan huippuaikaa. No jaa, jos verrataan suhteessa siihen, mitä me saatiin esimerkiksi, sanotaan vielä, mähän olen kyllä soittanut koko ajan jonkun verran, mutta kun vertaas esimerkiksi 30 vuotta taaksepäin tänä päivänä ja suhteessa siihen, mitä se raha oli ja mitä se on nyt, niin kyllä moni soittaa ihan liian halvalla tänä päivänä, minun mielestä. Oletko sä koskaan toiminut opettajana? Siis rumpalin. Kyllä, minulla on ollut aina silloin tällöin oppilaita, se on totta. Mutta se on ollut pääasiallisesti kyllä se on ollut yksityistuntia. Mä muistan, kun tämä Joni, tiedätkö, joka lauloo tämän mikä aamu, ihan aamu. Se nyt on. Niin hän halusi... Johnny Boy. Joo. Mikä se nimi nyt oli, se ihana aamu herätä tai jotain? Voisiko ihanan päivän enää alkaa? Jotain tällaista. Hän oli muun muassa mun oppilaani, niin hänellä oli hyvä rytmi tai joka... Ja hän kyllä oli kiva oppilas, mutta kyllä mulla aika paljon ollut silloin tällöin. Oli Kalevi Hännen esimerkiksi mun oppilaani. Tämä on Jaakko Vuormaan kolmas nauha. Äsken sä mainitsit tuon Alice Babs Nilssonin, ruotsalaisen laulutähden, että sulla oli Jam-lehden kannessa hänen kuvansa. Oli sulla muitakin yhteyksiä häneen, et oletko soittanut hänen kanssaan? Kyllä siis heti, tai oikeastaan sota-aikanakin jo, 1943-1944, niin hän tuli tänne Helsinkiin. Ja hän esiintyi sotainvalidien hyväksi. Hän tuli aivan siis ilmaiseksi ja joku tällainen Lolan Baström järjesti hänet tänne. Meillä oli sitten kunnia muistaakseni 1945 ja 1946 niin säästää häntä siellä messuhallissa. Ja silloin mulla oli tosiaan iso bändi siinä ja me jammattiin ensin tuo Balderin salissa iltapäivällä. Hän tuli laulaa näitä Evergreenia meidän kanssa ja tykkäsi kovasti ja sanoi, että onhan se tietysti paljon kivampaa näin pikkuporukan kanssa, mutta hän ymmärtää, että messuhallissa täytyy olla iso orkesteri, että se kuuluu siellä ja kun tuhansia ihmisiä on. Niin tämä oli tämmöisiä konsertteja sitten, jossa sitten saatiin aika paljon rahaa hyvään tarkoitukseen. Mutta mä muistan näin, että bändille kuitenkin kyllä maksettiin, koska nämä muusikot nyt tuli sinne ja kaikki instrumentit ja jutut ja kaikkihan maksaa, niin sovitukset ja niin edespäin, niin me saatiin kyllä, mutta semmoinen vähän pienempi korvaus. Mutta Alice Babs esiintyi tosiaan ilmaiseksi silloin. Ja sitten kun päästiin vähän vielä 40-luvun niin tuonne 7 ja 8, niin silloin jo, kun saatiin vähitellen tanssia, niin silloinkin hän vielä kävi pari kertaa Suomessa ja esiintyi silloinkin vielä hyvään tarkoitukseen, että täytyy sanoa, että nostaa hattua hänelle. Hänhän tunnetaan meillä
sieltä vanhoilta ajoilta Swingit Maisters, elokuvan ja sen melodian esittäjänä, ja sitten myöhemmin Swedanes. Sven Asmussenin ja Neumannin kanssa. Mutta hän oli kyllä aikamoinen jatslaulaja, tai siis oikein sanan varsinaisessa merkityksessä. No kai hän oli, jos kerran Ellington, ainoa, hän oli minun tietääkseni, niin hän oli ainoa valkoihonen, joka pääsi levyttämään Duke Ellingtonin kanssa. Se oli vähän tällaista pikkusen hengellistä kyllä, mutta sitähän se on usein näillä mustilla. Ja Ellington, hän oli tällaista musiikkia, tämmöistä vähän gospel-tyyliä. Niin sitä oli vähän sen tyylistä, vähän, niin kuin, vähän semmoista enkelimusiikkia, mutta jatsahtavaa ja blues-tyylistä. Muistatko tuon ison bändin kokoonpanoa yhtään silloin, joka siis säästi, niin se joka säästi tätä Alice Babs? Se oli 17 miestä, kun mun täytyy myöntää suoraan, että mä nyt kaikkia muistasin, ketkä oli. Mutta sanotaan, odotas nyt, kun mä mietin. Ensinnäkin Foni-sektiossa oli ainakin, soitti bariton ja Alanko. Sitten joo, sen mä muistan, kun mä istuisin ihan oikealla. Ja sitten tuli kaksi tenoria, Börje Sundre ja Olli Borg. Hän soitti sekä alto että tenori. Mä luulen, että hän soitti silloin tenoria. Ja sitten oli ainakin Mape Mustonen altossa. Ja sitten olisi pitänyt vielä yksilöä. Että olisikohan Jöörän Yönnä. Sekin oli välillä mun kanssa silloin, kun mulla oli iso bändi. Sitten mulla oli ainakin kolme trumpettia ja muistaakseni kolme pasunaakin. Ja trumpettisektiossa oli kyllä sitten tää Luukkonen ja Kiiskä ja joku sit muu, mut kun en muista, kun lainattiin vähän muualta silloin. Joko Ossi Runne olisi ollut siihen aikaan? Ei se ollut mun kanssa, se soitti kyllä Ossi Aalon kanssa. Joo. Ei ollut, en mä ainakaan muista näin, mut sen mä muistan, että oli Yrjö Hofström pasunassa, sen sä tiedät kuuluu, ja sitten yksi Savola. Ja Ounamo, nyt mä muistin ne pasunat. Ounamo, joka soitti myös viulua. Se soitti oikein nätisti, sillä oli kiva ääni pasuna, sen mä muistan. Ja sitten oli Bastu Lasse kutsuttiin, koska se asui saunan vieressä, niin se tuli nimi Bastu Lasse. Se soitti aika hyvin rumpuja, se oli melkein kopio minusta. Se soitti ihan niin kuin mä olisin soittanut siinä, jos mä panin silmät kiinni, niin mä olisin ollut sekä rummusta että johtama. Mulla oli valkoinen smokki, kun mä johdin sen ison orkesterin, se oli komeeta meininkiä. Ja sitten oli vielä kolme viulua, että kun me soitettiin jotain semmoista kaunista Stardesta, niin viulut oli siinä mukana. Ja Börje Sundén oli tehnyt sovitukset, hirveä homma oli, mutta kyllä se oli aika komea bändi sillä lailla. Kuka soitti pianoa? Pianossa, en muista nyt enää silloin. Ei se mahdottomuus, vaikka Asserkin olisi ollut siellä silloin mukana auttamassa. Siellä just ajattelin. Joo, ihan mahdollista. Siinä mun täytyy myöntää, että siinä... Siitä 17 miehen bändissä, jolla oli joitakin, ei meni hirveän monta ketään soitettu, niin siinä ei kyllä aina ollut ihan samat miehet, kun niitä ei tahtonut aina saada. Mutta suurin osa näistä muusikoista oli niin eteviä jo silloin, eikä voinut käyttääkään muita, että ne melkein siitä, kun sanotaan muusta pahvista, pystyi soittaa tällä lailla primavista. Mutta kyllä me kyllä iltapäivällä kuitenkin vähän harjoiteltiin saman päivän iltapäivällä, kun illalla soitettiin. Ette jäänyt ihan viime tykkään. Ei nyt ihan viime, mutta kyllä mä myönnän, ettei se nyt umon luokkaa kyllä ollut. Se täytyy myöntää. Mutta hyvä yritys, 10 kuitenkin. Ja kyllä yleensä tykkäs. Ja ne sovitukset oli hyvät, siinä oli... Semmoinen hyvä meininki, että se biitti, semmoinen kakkonen, nelonen, että kyllä siinä kuitenkin, vaikka vähän raskasta, niin kuitenkin siinä oli semmoinen oikea meininki, että se jako siinä bändissä oli se oikea. Sillä lailla. Osallistuitko sinä bändeinesi näihin orkesterikilpailuihin? Kyllä mä ensimmäisen kilpailun, missä olin, niin mulla oli, niin kyllä se voitettiin, mutta silloin ei vielä ollut niin paljon bändiä, mutta kyllä sitten vähitellen mä jäin niin kuin itse kyllä mielellään pois ja olin tuomarina ja olin järjestämässä. Muun muassa Paavo Einionkin kanssa oltiin järjestämässä tämmöisiä orkesterikilpailuja. Balderin salissa niitä oli aika paljon. Mä muistan Kalevi Viitamäki kerran, olisikohan hän jopa voittanut kerran sen. Joo, ja Kalevi Hartti pärjäsi aika hyvin. Niitä oli tämmöisiä kvintetti ja sekstetti. Ei ne loppujen niin hassummin soittanut nämä. Ei, Viitamäen levytys vuodelta 1947, se Groovin High, ja loistavaa musiikkia. Joo, ja se on mahtanut olla helsinkiläisille aikamoinen kolaus. Ihan kiva bändi oli. Vähän Shearing tyyliä kai noin, mutta... Ei, siis Viitamäkihän soitti ihan bebop, mutta Kalevi Hartti soitti
soitti Siri. Ai niinpä se oli, joo, totta, joo. No, sinulla on tämä, me nimittäin hyvät kuulijat, istumme täällä Jaakon ateljeessa pehmeällä matolla ja pehmeitä takkeja, kappoja ja noin turkiksia vähän. Turkiksia vähän täällä jo ja seinällä lukee, että laatua. sä olet aina ollut myöskin liikemies. Ei aina, mutta kun mä seurustelin mun vaimoni, nykyisen vaimoni kanssa silloin, kun oltiin nuoria, niin hän sanoi, että hän ei ainakaan mene muusikon kanssa naimisiin, että hän ei missään tapauksessa halua, että kun lapsi herää aamuyöstä herra muusikko tulee kotiin, niin huutaa, että ei, faija tuli kotiin ja se haisee taas soitolle. No, tämä nyt on semmoinen huuli vaan, joka tapauksessa. No niin, no sitten mä ajattelin, että mä hankin itselleni porvarillinen ammatti. Koska mä olin improvisoinut jo jaloillani ja käsilläni, niin mä ajattelin, että mä improvisoin myöskin muodissa. Ja siihenhän tarvitaan myöskin improvisointia, koska se on aina muuttuu ja se tulee uutta. Ja mä aloin opiskella monessa paikassa, Tukholmassa, Kööpäämme, Helsingin, menin Pariisiin ja sain diplomit. Ja sitten minusta tuli aika sitten hyvä kyllä tällainen muotialan mestari. Lahjakkuus usein kasautuu ja luovuus on niinku samantyyppistä. No kuitenkin elävä. Millä alueella tahansa. Että kyllä minä nyt olen pärjännyt, se on sopinut minulle tämä taas. Onneksi tuli semmoinen sopiva ammatti. Kun sä kuitenkin kävit ihan kiertueilla viikkokausiakin, niin miten tämä porvallinen ammatti sitten sopii yhteen näiden kanssa vai menivätkö ne niin kuin peräkkäin? Asia on niin, että mä lopetin tavallaan kokonaan. Tämähän on aika tyypillistä, että sitten kun sitä hankkii toisen ammatin ja menee naimisiin ja tulee vauva ja niin edespäin, niin sitten sitä niin kuin jättää ja ajattelee, että no se riitti mulle, mähän olin aika nuori. Mutta ei se riittänytkään. 2 vuotta meni, niin silloin soitti jo Ulle Lindström ja sitten Jorma Veneskoski. Mä olin soittamassa Polilla monta kertaa ja muuallakin. Silloin oli muuten aika paljon keikkoja Polilassa muista. Niin mä olin hänen rumpaninsa. Sitten mä soitin aika monta keikkaa Jorma Veneskoskin kanssa. Ja sitten mä olin puoli vuotta Lailla Kinnusen rumpalina. Et sitten se alkoi taas. Mä en voinut millään olla. Ja sitten vaimo jo vähän niin kuin hyväksyi, että jos sun nyt kerran pakko mennä, niin mene nyt sitten, jos sä kerran saat siitä niin suuren nautinnon. Se merkitsee sulle niin paljon. Ja hän ajatteli niin, että parempi sillä lailla, että katsoo, että miten kauan viitsii vielä, että kyllä se tulee se päivä, jolloin sitten ei sillä lailla jaksaa ainakaan lähteä kiertämään eikä lavoille soittamaan. Mutta näin se oli, kunnes sitten Häkän Kats perusti kvartettinsa, jossa oli ensin siinä oli Lasse Mårtensson, koska se oli sekä laulu että soitti pianoa, mutta sitten siinä tuli Teuvo Suojärvi piano ja sitten Heikki Annola bassossa ja Häkä ja minä. Mm. Ja sitten meillä oli kyllä laulusolistina Rauni Pekkala ja Pirkko Mannula ja semmoiset, mutta se oli lähinnä niin, että ne veti niinku yleisöä tanssipaikkoihin. Mutta me kyllä saatiin soittaa suhteellisen paljon jatsia, siis foxia, mutta jatsin tyyliin, evergreenia ja viikinvihreitä ja kansa tykkäsi jo tanssia. Meillä meni oikein mukavasti. Siinä mä olin oikein yli 2 vuotta vakituisesti. Minä vuosina tämä oli? No siitä on suurin piirtein, sanotaan 27-30 vuotta siis taaksepäin silloin, kun hän perusti ja me alettiin soittaa. Mä olin semmoinen 35-vuotista jotain, joo siinä paikalla. Että sitten oli se vielä se innostus. Mutta sitten kun se loppui, se bändi niin kuin loppui vähitellen ja hän muutti vähän tyyliä ja sitten tuli tämä Oiling sinne sitten rumpuun ja mä vähän jo väsyin ja mulla oli firma ja päivätyöt, mä en oikein jaksanut, niin mä jätin sitten vähitellen ja Häkä jatkoi jonkun aikaa. Sitten mä olin niinku ihan kokonaan freelanceri, mutta mulla oli aina silloin tällöin jotain keikkoja, kunnes mä sitten aloin soittaa mun pikkubändin kanssa, jossa oli Nakke Juhansson ja sitten siinä oli Rauno Lehtinen. Soitti viulua, mun mielestä soittaa ihan vähän niin kuin Asmussia tosi hyvin. Ja sitten oli Eki Lindström bassossa. Tämä meillä oli privaattikeikkoja silloin tällöin ja on vielä tänä päivänä. Nyt meillä on 30-vuotisjuhla ensi helmikuussa Ranskaisen koulun. Sama bändi soittanut, paitsi että mulla on siellä kyllä Pentti Lasanen on ollut nyt aika monta vuotta. Mulla soittaa klariafonia, aina soittaa monta instrumenttia. Mutta muuten se on siis tämä porukka, joka viettää 30-vuotisjuhlaa nyt vuonna 90, eli se alkoi vuonna, mitä se nyt on, 60 vai? Mm.
koska se on just... Joo, 90, joo. Se on pitkä. Se on pitkä sama bändi ja ne ei halua mitään muuta bändiä, ne haluaa just tämä, joka soittaa kunnon swing-tyyliä. Ja tällä hetkellä se on ihan taas... menee se on hyvin. Ihan poppi. Niin, ihan joo, että se on swinghän on nyt ihan... No kun sä oot tommonen vanha veteraani ja ollut jo sitten ihan noin päivittäisestä jatsin soitosta vähän syrjässä, mitä bändiä tai ja ketä muusikoita sä arvostat tällä siis hetkellä Suomessa? No täällä on paljon kyllä semmoisia eteviä muusikoita, että ne sanoisin nykyään ne muusikot oikeastaan teknisesti monet tietenkin parempia kuin silloin, on niin paljon kehittynyt se ala ja se vaaditaan jo ihan muuta, että siinähän täytyy jo hallita instrumenttia ja sitä paitsi instrumentitkin on paljon paremmat, että siinä on niin monta seikkaa, mutta kilpailu on sen verran kova, että jos esimerkiksi jotkut kaverit haluaa soittaa umon bändissä, niin kyllä niiden täytyy kyllä olla taitavia muusikoita, ei sinne niin vaan mennä jammaamaan. Et se oli kyllä vähän löysempää silloin ja siinä mielessä helpompaa, että nyt vähän fuskattiin, niin ei se nyt koko maailma ollut. Että sillä lailla mä voin, mutta toisaalta taas niin mulla on semmoinen tunne välillä, että se on vähän semmoista kylmää, että se jotenkin niinku sit puuttuu se semmoinen syke, se semmoinen fiilis, että kyllä se hyvä on ja noin, mutta ne harvoin, minä ainakin kun mä kuuntelen, niin harvoin se niinku oikein syttyy sillä lailla. Onko se sitten niin, että ne joutuu soittamaan niin paljon, tai onko se sitten, kun se on kokonaan ammatti, että sitä ei muuta tehdä, aamusta ilta on studiokeikko, sitä, että se on liikaa sitten, että silloin ei jaksa sillä lailla enää antaa itsestään kaikki. Niin, miten se on täällä näiden kappojen keskellä? Jaksat sä heittää voltin suorin vartaloa joka päivä tästä riemusta? Että no ei. Sulla on näin. Kyllä välillä vähän harmittaa, kun on vaikeaa tehdä ihmisiä, niin kyllä mä myönnän, että kaikki työ on semmoinen. Minusta vaan tuntuu, että musiikki ei saisi koskaan tuntua siltä, että se on työtä. Niin. Siis se on ainoa, mitä minä... Mutta se on tietysti se on vaikea. Siinä täytyy olla niin suuri taiteilija, joka aina itsekin niin paneutuu ja niin kuin antaa itsestään kaikki. Mä luulen, että se on, niitä on aika harvassa semmoisia. Onko sulla tuolla nauhastossa semmoisia juttuja, mitä olisi äänitetty teidän keikoilta näiden vuosien varrella, joita ei ole levytetty eikä ole Yleisradion nauhoissa? Joo, kyllä niitä on nauhoitettu, kyllä mä sen tiedän, että on otettu, mutta se on ollut tuommoista ihan tällaisia amatöörejä, jotka on käynyt ottamassa. Ja kyllä jotain on ollut myöskin. Radio oli se siinä 50-vuotisjuhlassa, kun mulla oli, niin kyllä Konttinenkin otti jotain sieltä. Kyllä mä muistan näin, että hänellä on joku nauha. Kotona tai onko Ekillä tai jollakin? Niin, en mä tiedä, mutta täytyy katsoa, mitä mulla on siellä. Juu, on mulla sittenkin, odotas. Juu, mulla on yksi juttu tuossa jopa täällä nyt, että mä voin näyttää sen sulle sitten. Joo, nyt mä muistan, että mulla on. Otetaan tää kysymys uusiksi. Kun sä olet kuitenkin soittanut aika paljon lopetettua, niin kuin niin moni muukin. Mm. Onko tältä ajalta jäänyt yhtään äänitettä, joka ei olisi levyllä tai Yleisradion arkistossa? Siis milloin? Nyt sen jälkeen, kun sä varsinaisesti lopetit. Kyllä, mulla löytyy. No, saako semmoisen käyttöön? Se olisi nimittäin mukava soittaa tämmöinen kellariäänite, jossa sä olet. Miltä vuodelta se on se? No siitä ei ole niin kovin pitkä aika, mutta on sitä ainakin yli 10 vuotta, voi olla 15 vuotta, mä en muista ihan tarkkaan, mutta mulla on sellainen kyllä. No kuunnellaanpa se sitten. No. Odotas, mä muistan yhtäkkiä muistikin, että mulla on se. Odotas. Joo, lopetetaan tämä nauha tähän. Tämä on Jaakko Vuormaan neljäs nauha. No niin, tämähän oli varsinainen esitys. Svengasko Hirvi. Ketä siinä oli mukana? Siis, tässä äskeisessä nauhassa. Niin, tässä oli toi Nakki Juhansson pianossa, me siitä aloitetaan. Ja sitten oli Eki Lindström bassossa ja vielä kompissa sitten oli minä. Meitä oli kyllä neljä, mutta tietysti Häkä soitti nyt sitten omaa soolonsa kitaralla, mutta onhan siinä tietysti jonkun verran komppiakin, vaikka onkin sähkökitara. Eli nämä neljä tässä ja sitten oli Ranne Lehtinen viulussa, aivan mainio esitys, ja Gusse Rössi soitti siinä tenoria. Ja siinä sitten muistaakseni olikin se porukka. Todella hyvän kuulosta. Ja siellä vähän kapisi kenkäkin. Kyllä, sekin vielä. Joo, kevyt kenkä. Jaakko siinä vielä yritti jotain
Mutta tuota, nämähän on nämä kappaleet tässä, kun nyt oli, niin nehän on niinku tavallaan jokaisella niin se oma kappale siinä, että ne saa ihan itse toivoa ja tuoda esille sen, minkä kappaleen ne mieluummin soittaa. Ja... Joo, no meillähän ei ollut mahdollisuutta soittaa kaikkia sooloja, että no tyydyimme vain tähän yhteen. Jaakko, sä olet siis rumpali ja steppaa, eli yhdessä se on niin kuin tämmöinen perkussiivinen kokonaisuus. Minusta steppaaminen on sama kuin soittaa jotakin perkussiosoitetta. Tavallaan juu. Kyllähän se näin on, että jos se steppi esitetään oikealla tavalla, niin siinä soitellaan jaloilla. Näin. Että tuota, no, että esimerkiksi minä ainakin tunnen sen niin, että kun mä improvisoin jonkun kappaleen, niin mä yritän tehdä sitä jaloilla niin kuin mä tekisin mun omaa 32 tahtin soolo, jossa on All of Me, Sweet Georgia Brown tai joku tällainen kappale. Niin tuota, no, mä yritän saada siihen sellaista fiilistä, että muusikot, jotka sitten säästää mua, ne tietää, ne tuntee ja kuulee, mitä mä tarkoitan tällä mun steppiesityksellä. Että ei se vaan semmoista hyppimistä, että raudoista nyt kuulee jotain ääniä. Vaan siinä koko ajan on aksenttia, synkoppia ja tällaista, joka vastaa jonkun, vaikka trumpetisoolo esimerkiksi, tai rumpusoolo tietysti. Kyllähän siinä jakoja tulee niin kuin missä soolossa tahansa. Niin, ja juuri se nimenomaan on esimerkiksi, kun nämä muusikot, joiden kanssa mä oon esiintynyt, että ne on ollut säästämässä, niin ne me aina jutellaan, niin ne on niinku sanoneet, että ne kuulee noista jaloista nyt, mitä mä niinku haluan tuoda esille siinä kappaleessa. Että ei sitä nyt, jos mä steppaan sanotaan jonkun Evergreenin tällaisen ikivihreän sitten alkuillasta, sitten me yritetään jonkun toisen kappaleen, niin kyllä ne niinku huomaa sen eron, että me teemme ihan samalla tavalla molemmat kappaleet, vaan me yritän saada sen kappaleen luonteen siihen myöskin sitten tähän steppiesitykseen. Tämä on lisääntynyt kovasti, tämä tämmöisen perkussiivisten soittimien käyttö, ja monihan käyttää myöskin esimerkiksi vibrafonia aika perkussiivisesti, siis niin kuin lyömäsoittimen tapaan, ja samoin marimbaa ja xylofonia ja näin, että se... No, ne on kaikki tällaiset latinoamerikkalaiset instrumentit. Niin, ja jatsin puolella myöskin. No, mitä sä haluaisit nyt... lopuksi sanoa suomalaisen jatsin kehityskaaresta ja tulevaisuudesta. Minkälainen näkemys sinulla siitä on? Jos nyt ajatellaan, että esimerkiksi Vingo on nyt tullut aika paljon takaisin, niin täytyy ehdottomasti mainita sellaisen kaverin kuin Antti Sarpilan. Mä sanoisin näistä nuorista, onhan se perko aivan loistava, mutta silloin niin kuin tyypillistä se bebop-tyyli, Charlie Parkerin tyyli, soittaa erinomaisen hyvin. Tulkitsee oikein ja on varmasti opiskellut kovasti tätä Parkeria, varmasti on kymmeniä levyjäkin. Sen huomaa hänen tyylistä, että hän on tietysti jonkun verran kopioinut, mutta kukaan nyt ei kopioi. Mutta mä saan keskeyttää. Joo, oli hyvä. Mä olin kuuntelemassa häntä tuolla Juliuksessa. Ja nyt oli juuri. Ja hän soittaa kyllä nykyisin myöskin ihan omaa juttua ja pyrkii tietysti vähän tästä tuota liian rajoittavasta Little Bird nimestä taikka maineesta ulos, ja se hänen nykyinen musiikkisuuntaus on todella ihan omaperäistä. Joo. Sehän on kiva kuulla, mutta on loistava kaveri. Ja sitten tämä Severi Pyyssalo, joka on jo ihan kansainvälisesti myös huippuluokka. Sinä kun on vibrafonisti, niin kai se nyt arvostat, että tämä on tosi ihan ihme lapsi melkein. On, ihan eurooppalaista huippuluokkaa. Mutta ainoa mikä mä oon huomannut, että on pikkusen niin kuin jättänyt tuota tavallista svengaavaa vibrasoittoa Lionel Hampton tai jotain sen tyylistä, mitä hän nyt soitti tässä vielä Sarah Vaughanin kanssa ja noin niitä suoloja. Hän on pikkusen niin kuin lähtenyt sille, sanotaan sille erikoisemmalle linjalle siinä vibrasoitossa. Ja minä nyt tämän ikäisenä niin kuin en ihan niin paljon tykkää siitä, vaikka arvostaa hänet teknisesti ja loistavana jazzmuusikona, mutta pikkusen enemmän saisi vielä soittaa sitä vanhaa swing-tyyliä, kun minä niin nautin siitä. Kyllähän varmasti soittaa sitä, kun sellainen ilta on ja sellainen kokoonpano. Niin mutta hän on niinku halunnut mennä, siirtynyt, niin kuin sanotaan Pontiikin, jos hän verrataan johonkin Joy Venutin tai Sven Asmussen, sekin on viulussa ja vähän semmoinen modernimpi. Sitä mä tarkoitan tässä vertailuna. No, Severi tekee myöskin ihan omaa musiikkia. Hänen No Hope-bändinsä on mun mielestäni
tällä hetkellä ihan meidän kärkiyhtyeitä ja on kansainvälisestikin täysin kilpailukykyinen. Mulla on tää sitten Sarpila tietysti, koska hän on munkin kanssa käynyt keikoilla. Niin. Ja oli siinä Ravintolan Kaisenin juhlassakin soittava, niin kuin muistatkin, kun itse olit siellä. Niin täytyy sanoa, että kyllä se on niin ihmeellinen kaveri, että ei se kovin kaukana Benny Goodmanista ole. Joo, kumpaan suuntaan. Mutta sitten taas niin kuin, mitä tulee semmoiseen lyyriseen jatsoittoon, niin trumpetilla, niin jossa sitten on tällaista hyvää svengaavaa improvisoitua, niin kuin esimerkiksi Amerikassahan niitä on vaikka kuinka paljon. Mutta että Suomessa onhan se tietysti Markku Juhansson ihan fantastinen, mutta sitten nämä muut, niin kyllä nekin tietysti soittaa, mutta että ei ne ihan sillä lailla tunne sitä tyylistä, sen tyylistä musiikkia, josta mä niin kuin eniten tykkään, mutta että onhan niitä hyviä trumpetisteja, varsinkin sektioissa. Mutta tämä Markku on niin kuin sitten jollakin lailla kuitenkin askel edellä niitä muita. Mitä mieltä sä olet? Sitä samaa mieltä kyllä. Kansainvälisesti ajatellen. Joo, häntähän on monet pitävät niin kuin ainoana, joka on yltänyt esimerkiksi Clifford Brown ajatteluun meillä. No. Mutta niin kuin sanoit, niin on, meillä on toki hirveän paljon muitakin. Ja niin varsinkin sektiotrumpetista on hyviä, erittäin hyviä. Ihan komeita. Oikein hyviä. Kyllä sieltä välillä tulee hyvin sooloja, mutta mä nyt tarkoitan, jos koko illan haluaa kuulla juuri trumpettisooloja, että semmoinen ilta, jossa nyt eniten trumpetti tulee esille, niin silloin Markku on kyllä yliveto, koska se on niin monipuolinen. Joo, kyllä meillä on semmoisia nuoria poikia kuin Jaska Salminen ja Mika Myllär. Se on Espoo Big Bandi sitten. Siellä on ja hyviä kundia. Joo, kyllä. Mape Mustonenhan on saanut Meillä on, ei siinä mitään. Kyllä meillä on, mutta sitten jos meidän pitäisi nyt ottaa yksi 10-20 kaveri, jotka oikein jammaisi sillä lailla, kun jossain New Orleansissa, kun mennään kuuntelemaan, niin sitten se voi olla jo pikkusen hankalampi. Siis, oletko käynyt New Orleansissa? En. Aha, kun mä vaan, siis menet paikasta toiseen, niin kyllä se on niin ilosta, kyllä se on niin svengaava, että se ei ole totta. Mä olin siellä pari vuotta sitten. No kenet meidän nuorista rumpaleista nostaisit? No minä en tiedä, siis nuoria, onhan niitä vielä varmasti ihan nuoria, mutta mä jotenkin olen tykännyt, että toi Paakkonen on niinku se minun mielestä. Parkkonen, niin anteeksi, Parkkonen, jonka mä joskus kuulun myöskin Umon kanssa ja vähänkin joskus jonkun pienemmänkin porukan kanssa. Musta tuntuu, että siinä on voima ja siinä on jotain. Eikö hän ollut aika kauan pois Suomestakin? Hän oli Australiassa. Niin, muun muassa, joo. Hän on jotenkin kehittynyt ja hän on niin semmoinen varma otteinen siellä rumpujen takaa. Esimerkiksi Big Bandi, kun tulee nämä brassijutut, niin sieltä tulee just eikä melkein ja se niinku tukee sillä lailla, että mä kyllä sanoisin, että jos mä saisin valita Big Band rumpani Suomessa, niin kyllä tämä Parkkonen mun mielestä on kyllä paras ja muutenkin kiva kaveri. Niin. No löytyykö muita tuolta rumpaa? Onhan niitä paljon muita, onhan se etevä, tämä Uotilakin, ei siinä mitään. Mä oon aina tykännyt, että hän on enemmän, vähän pienemmän bändin, sanotaan semmoisen sextetin tai oktetin tai noin jotenkin, mutta kyllä hän nyt kai siellä pärjää hyvin Umonkin kanssa, hän on etevä muusikko ja tekninen ja kaikki, mutta niin kuin sanoin, niin jos mä saan valita, niin se on Parkkonen. Mikä hän etunimensä, muistatko? Tomi. Tomi, justi Tomi, niin terveisiä kovasti Tomille. No kiva. Mihinkäs me lopettaisimme, mihinkä kappaleeseen? Jos mä saisin toivoa, siis nyt kun mulla kerran oli se Kryypa, onhan niitä muitakin Kryypa, onhan niitä Drumming Mankin, kun tulee myöhemmin muistaakseni, kun sitten tuli vähän vanhempi, niin sitten tuli Drumming Man, mutta sitten oli semmoinen kuin Drum Boogie myöskin. Niin. Mutta sittenkin, niin koska mulla oli niin monta vuotta tunnussävelenä Cherokee. Niin. Voit varmasti muistaa sen, että mulla oli jos kerran pitäisi sillä lailla muistaa menneitä ja mun orkesterin ja mun karriärini jatsmuusikkona ja noin, niin kyllä mä sen Cherokeen haluaisin mun oman tunnussävelle lopuksi sit, koska sitä tietääkseni mikä boom-bändi ei ainakaan Suomessa ole käyttänyt sitä, ja se sopii kamalan hyvin tunnussävelleksi se kakkonen. Mikä levytys?
No mä en muista nyt, olisiko Charlie Barnettilla. No, mä luulen, Charlie Barnettilla oli se semmoinen oikein hyvä Cherokee. Ja. Se ei ollut sama sovitus kuin meillä, Börje Sundahl oli tehnyt meille sen, mutta se olisi niin kuin sitten kiva sillä lailla lopettaa tämän. No totta kai tämmöinen toivomus täytetään. No varmasti, niin kiitos kovasti. Joo, kiitos Jaakko. Jatketaan vielä hiukan. Tässä Juha Tanttu kadunmiehen palstallaan puhui muutama päivä sitten sinun steppaamisestasi ja rummun soitosta. Ja sä olit ollut jossain Kuuromikkien. Joo, oli nimittäin niin, että mä kerron siitä vähän. Mä olin 15 vuotta opettanut ruotsalaisen työväenopistolla steppitanssi. Siellä on käynyt Ami Aspelun ja Terhi Panula ja Lasse Mortenson ja monet muut tämmöiset, jotka on halunnut oppia. Kun on tullut sinne, ne vähän aikaa olleet mukana ja sitten pudistaneet päätä ja sanoit, että kyllä tämä on vaikeaa. Niin mä sanoin, että että Suomessa on vaikka kuinka paljon, jotka laulaa, mutta kuinka monta niitä on, jotka osaa stepata. No kyllä myönsivät, että se on kyllä totta. Sanoin, että se ei niillä mitään vikaa, ei sekään mikään helppo homma laulaa, mutta kyllä mä sanoisin, että steppi on vielä vaikeampaa. No sitten kun ne on joitakin tuntia ollut, ne huomasi tosiaan, että ei sitten tule mitään, jos ei treenaa ja käy vakituisesti. Että monet näistä sitten oli jonkun aikaa ja oppi jotain, mutta sitten kuitenkin niin se loppui siihen. Mutta että oli kiva opettaa. Nykyään sitten kun viime keväällä mulle soitettiin sitten ja sanottiin, että kun mä olin sanonut jo, että nyt mä oon jo 65 vuotta vanha, eikä riitä jo, että mä oon 15 vuotta opettanut, niin ne sanoi juu, että eikö me herra Furman voisi vielä vähän jatkaa, kun meillä on tällaiset kuurot, nuoret, jotka esittävät pantomiimia, joilla on teatteri, ja jotka ovat siinä valkeassa talossa, se uusi talo, missä nämä kuulovammaiset sitten hoitavat kaikki harrastukset ja niin edespäin. No sattumalta mä asun siinä hyvin lähellä, mä ajattelin, no en mä voi ihan kieltäytyä, kun nyt kerran pyydetään, mutta ihmettelin mä, että miten mä nyt voin opettaa, kun monet, jotka kuulee edes opivat, vaikka mä kuinka yritän, niin kuinka nämä sitten, jotka eivät kuule, mutta toisaalta taas oli mulle haaste, mä ajattelin, minä menen ja katson, miten mä onnistun, ja mä olen niin positiivisesti yllättynyt, että ne on niin mukavia oppilaita, ja sääli, ettei ne nyt kuule sen, mitä mä sanon, mutta mä tykkään niistä tosiaan, ja mä menen sinne mielellään joka maanantai, ja vaikka se on nyt kysymyksessä enemmän tämmöistä visuaalista, niin mä oon kuitenkin pystynyt määrätyllä tekniikalla saada niitä ymmärtämään, mistä on kysymys ja miten ne voi seurata sen rytmin, siis että se on lähinnä sitten jotain vibraatio ja tietenkin sitten onneksi ne nyt näkee, niin kyllä ne on oppineet paljon paremmin kuin mitä olisin uskonut, että mä mielellään tämä ainakin tämän syksyn aion käydä siellä jatkuvasti opettamassa niitä joka maanantai ja ne on niin onnellisia ja se on niille terapia ja se merkitsee näille ihmisille niin paljon, että mullakin on semmoinen hyvä olo ja hyvä omatunto, että mä teen kyllä, jotain joo, tällaista. Että se on jännää, mutta haastavaa. Hmm. Että toi steppihomma nyt sillä lailla nyt vieläkin jatkuu. Ja sitten mä olin just esiintymässä siljattain tuolla Finlandia-talolla. Esitin steppin, siellä oli kulttuuriministeri Kasurinenkin ja tuli taputtaa mun olkapäin ja sanoi, että hyvin meni. Siinä oli tämä ikävän torjunta-ilta, se Suomen sotilas täytti 70 vuotta ja me oltiin sitten kunniavieraana kaikki tällaiset, jotka oli esiintynyt sota-aikana, niin kun mä steppasin ja soittelin siihen aikaan ympäri rintamia, niin ne kunnioitti meidät sitten sillä lailla, että me saatiin istua ensimmäinen rivi, makso mitä makso, ja sitten Heikki Hietamies ja kutsui sitten minua, että jos mäkin tulisin ylös tekemään pienen shown, ja mä tein semmoisen steppinumeron, ja ihmettelin itsekin, että kuinka mä jaksoin vetää se, mutta sisua tarvitaan, ja se meni ihan kivasti, ja onneksi, ja yleisö tosiaan taputti kovasti, että tällä lailla se antaa mulle inspiraatiota ja nyt kohta on Amnesty Internationalin Jats-ilta ravintola Kaisaniemessä ja mä menen sinne vähän jammaamaan ja sitten mä oon luvannut vielä sielläkin esittää pienen steppinumero, että musta joskus tuntuu, että tämä jatkuu 100 vuotta vielä.